asti maanmiehelle. Ja tätä varten mä Tävison joukkueeseen hankin. Tävis. 4 sekuntia Huotila jää yhä jäljellä. Tävistä saattaa peliin ja voisi sanoa, että hänelle yllättävän kaukaa. Kelmä Tävis, toinen maali tänään. Ja Huotila jää yhä jäi sekunti jäljelle, eli ylivoimamaali. Kummassa Saipalta. 2 maalin mies, ensimmäistä ottelua pelaava Dale McTavish ja ampuu. Tervetuloa kautta kiekon maaliin.